Opera, joo. Joko mulla oli kajuutta ylhäällä. Joo, sitähän ollaan jo palauduttu tuolta Puolan reissulta takaisin. Jumalaton lentsu on päällänsä. Alkoi jo silloin. Menin Puolaan, niin mietin, tarttuko se kylmä siinä lentokoneessa, kun tuota... Sitähän se paperi on lentänyt tuohon tolopan. Lentokoneessa vissiin tarttu se kylmä, kun... Sehän hiki tuli... Hiki tuli tuolla kentällä ollessa ja... Kampetta oli enempänsä päällä, niin... Niin. Ja sitten kun koneeseen meni istumaan, otin 20 minuuttia olla kylmässä koneessa, niin sehän heti tuntui tuota selkärangassa, että kylmä tarttu. Sehän oli jo perjantai-aamuna, torstaina meni sinne. Perjantai-aamuna oli jo kurkku vähän karhea. Ja. Eipä se, siinäpä se meni, kun tuota purkkupastillia navosteli. On pimmää on jo. Pimi ja on keli, joo. Ikkunakin on niin kuurassa kuin huurussa, että en tuosta enää mitään. Saa nähdä, jaksaako tässä hyvätellä isompia. Alkaa niin yskittämät. Kyllä mukava. Mukava reissu puolella, ei voi moittia. Kelit oli viimeisen päälle, saatana kyllä. Perjantaina ja lauantaina täydeltä terältä aurinko paasti. Sehän oli siellä varmallisella stadionilla, niin näin ollut, että 40 astetta oli lämmintä siellä katsomossa, kun paasto sitä katto aukosta sisään suoraan sylliin paasto. 3-4 tuntia. Ei kun yltyy vain tuo sai. Jonkunlainen vilmi minä siitä jo editoin vai ei. Minä en tiedä mikä siihen se editointiohjelma on tullut, kun se tota... Tämä pitää niin pakata siinä editointiohjelmassa se filmi, niin se jonnekin 40% sen lattaa ja sitten tulee vaan ilmoitus, että ei tuota, ei enää se ohjelma niin vastaa. Mä en tiedä mikä siinä on, minä aloin jatkuttelen vähän ikkunaa pyyhkitä näkkiin. Lataasin jo eri editointiohjelman, mikä videopatti se on. Niin. Alkaa sitä opettelemaan. Käyttämään, niin tuota... Saa nähdä kumman näistä saapit ennemmin ulos tämän vaan... Varsovan reissu. Oho.
torstaina sinne lensi ja 6.50 lähti täältä Blue Laista se lento. Niin, minä olin 12 jälkeen olin tuolla Varsovassa ja siitä taksilla hurraatin tuohon hotellille ja onneksi sai tuota huoneen heti, se oli tuota vapaana jo se huone siinä valmiina. Siinä vähän lattailin puhelinta ja lähdin käymään kaupungilla sitten kiertelemässä ja kahtelemassa, että minkälainen mesta se on. Loppuunsa ei tullut hirveästi kuvattua tuota koko reissua, vaan se kisossa puhelimella mitä kuvasin. Kuvasin pikkupätkiä. Oli jännä, sinne ei saanut sinne areenalle viiä ees tuommoista GoPro-kameraa eikä mitään järkkärikameroita. Niin tuota, portilla tarkastivat tuota kaikki laukut ja juomapulloistakin niin otattivat korkit pois, kun menin sinne. En tiedä, mikä siinä on taika sitten. Mikä se siinä oli taika? Sama homma kuin tiskiltä ostit jonkun vesipullon tai jonkun kokispullon. Ne myyjät pyöräytti korkin pois siitä. Niin, niin siihen torttihommaan, niin minä kahtelin siinä, kun siinä oli varmaan 20 niitä tarkistuspistettä siinä sisäänkäynnillä, niin kahtelin siinä minä, että siinä oli muutamalla jätkällä oli GoPro-kamerat käsissä, kun ne menivät siihen tarkastukseen, niin nehän käännytti saman tien pois, että ei niitä saa viiä. Minä että no en minä nyt helvetti mihinkään hotellille näitä lähden viemään. No minä ajattelin, että no tuon käsivarren päälle vaan laito sisäpuolelle käsivartta tuohon ranteen päälle sen kameran ja huppari päälle siihen ja sormilla piti hupparia sitten, kun nosti käjeet pystyyn. Tarkistin tuota vyötäröitä nuon. Niin, ne sanoi, että ei muuta kuin meneehän sisälle vaan. Ei ne sen kummemmin alkanut sitäkaan kahtelemaan. Tällä perjantaina oli lajitteluhomma, oli silloin illalla ja siellä 15 000 ihmistä oli kahtamassa sitä perjantain lajittelua. Ja sitten lauantaina oli kaavio ajottu, eli top 32. Siellä oli sitten 53 000 katsoja. Meikälän en ole ikinä käynyt missä tuommoisessa massatapahtumassa. Niin kyllä nämä vähän oli niinkö ö-aapisen lajasta, mitä helvettiä tällainen. Mitä tällä tapahtuu? Mutta tuota, ei siellä niinkö jonoja ollut missään. Joo, siellä aika tuu vetokin. PP kerras varisuhisi. Niin tuota, ei sillä tarvinnut jonotella. Perkele, kun tätä näjee kohta taas mitta. Vessossakaan ollut jonoa, sillä oli isot tilaavat vessat oli.
sehän meni ihan hyvin, hyvin loppupelissä suomalaisittain. Siinähän oli Euroopan, tai ainakin epävirallinen Euroopan mestaruussarjahan se on. Niin sanotaan nyt EM-miksi niitä. Heinosen Laari oli kakkonen, EM-kakkonen ja Rintasen Juha oli EM-kolme. Irlantilainen voitti, sehän on vähän ollut tuota. No se voi kyllä sanoa ihan suoraan, että tuomaripelillä se voitti tuon. Niin. Oma maanlaisia tuomareita ottaa tuomaristo. No, niin, tuota. Se oli semmonen kilpailu se. Tervetti kun menee niin huuruun ikkunat äkkiä, ettei täällä nää saatana mitään huita laittaa. On saapi olla siinä, mutta nosturi kiikuttaa kuitenkin matkassa. Ei oo oikein semmonen. Olotila on semmonen urakointiolotila ollenkaan. Sitä kuumetta on vaan. No ei kurkukaan enää oo kippäävä ääni häipyjä. Tätä perkele räkkää vallu. Joko minä olen siirtänyt? Vaaka päälle. Muistanut sitä laittaa tuossa. No, miksi se ei mukaan löyvästä? Missä siinä on niin pitkiä puita, että saavi pohjalle? No niin, eikö se sen juurakko mennyt sinne ulkoon puoleen? Tippuuko se pois? Elää tipu sitten. Vähän rauhallista nyt ajo rintamalla, kun sahat on täynnä puita. Osalla yhtiöllä on kuukausimäärät täynnä. Onneksi näitä on näitä puulaakeja, kelle ajaa, niin riittää kuitenkin ajettavaa.
Ei tässä ole yhtään numeroa. Eikö ne ole tuolla alhaalla kaikki? Näkyy olevan. Edellisellä videolla, kun se meni perseelle se äänihomma, niin. Siellähän taas joku sankari aako päätänsä tyhjä, niin se piti laittaa banaanisaarille. Ja niin, laitan tästä eteeni päin, jos siellä tyhjää länkytetään. Niin, automaattisesti lähtee tuota. Banaani hommille. Varmaanhan se joku naapuri pitää jäläinen ollut, kun se osasi liippakylästä höpötellä sinne. Joku tuppukyläläinenhän se on ollut siitä. Meinottelin, että tuota kerran niin puhuu asiaa, kun ei kuulu mitään ääntä. Ei kun menee vain huuruun tuo ikkuna. Onneksi on ratti. Pöyhe on tuossa. Oh. Pöyhe on niin saavi tuota. Pyyhkästä aina nuo hurrut pois tuosta. Meillä piti tällä viikolla piti kemmiä alkaa tuota ajamaan. Mä ei sinne vielä ollut tuota lupaa lähteä. En tiedä mikä siinä oli. Tahtomaan kuin se on. Onko se niin fiasko kuin kaikki sanoo se? On se. Oh, niin on minä nähnyt sitä. Kuvia siitä purkutouhusta. Niin. Ei se tuommoinen onnistu, mikä ei ole 70-luvulla ollut tuommoisia purkuvehkeitä. Ei se tuu onnistumaan. Ei se tuu onnistumaan tuommoinen leikkiminen. Se on aina ollut tuota siinä firmassa, että siellä ei automiehiä ei ajatella ollenkaan. Että se. Ja sillä jos 3-5 tuntia alkaa mennä kuormapurulla, niin se on vähän turhan paljon se on.
Miten se tuo tuohon pyörähti? Melkein rasittavan kuulon näitä lasin pystiäkin. Tää meni kierroksia mukaan pienemmälle, että saamme raahassa vinssailla. Pari napsua panin pienemmälle kierroksen, tämä on hullummaksi meni tuolla nostaa. Mulla on ollut se 1150 kierrosta ollut ja alue isolla puolella. Tääkään tuon mukaan paikkaa. No miksi se ei ota tuota... Vaikka äsken laitan nosturin tuosta perään, niin kun se on tuota EPS-boksista ottaen. Ei tuo... Ei mukaan löyvät tuota. Nyt se löytikin käytti apsi johon irti. Pystyis kyllä lastaamaan ilman tuota. Lasin pyyhintä, kun se kittuttaa tuossa. Onko se mulle nollautunut tämä? Nollautunut tästä tämä. Yhteys muka. Ei sen kyllä pitäisi olla. Oh, niin on mitä on. Minä en jaksa alkaa peliä.
Miksi se mukaan yhdistä, kun se löytää tuon, mutta ei halua yhdistä? Yhteensä on erinomainen. Onko se masentunuttu? Vivi-yhteys sitten tämmöisestä kelistä. No. No voi vittu, se käy työnsi sen koukun tuonne sinne. Ei kun lähti se vielä sinne. No nyt se yhdistys. No sehän on justi sen, mikä pitää ollakin. Oho, oli kyllä joku oks. Mikä sillä rosaatti? No. Helvettikö se on tuo pinonnut lähellä tuossa? No ei, se varmaan tippu se saatanan koukku. No. Osaan mennä sillä luuleessa käydä ohrasesti, kun minä silloin torstaa aamuna meni sinne lentokentälle, niin pitkäaikais parkki ajoi auton ja no siinä oli portti oli auki. Portti oli auki ja ne oli ne viivakoodin lukijat siinä, tai QR-koodin lukijat, niin peitetty säkkeille. Ja mä ajattelin, että minä ajan sisälle. No sunnuntaina kun tuli sitten ja parutit oli kiinni. Minä ajan parutille ja sovelluksesta näytin sitä parkkisovelluksesta tuota QR-koodia siihen. No sehän sanoi heti, että ei ole sisään ajotietoja. Minä ajattelin, että no niinpä tieten. Ei muuta kuin alkaa soittelemaan siihen lentokentä asiakaspalveluita. Että päästikääpä minut pois täältä. Sillä monella muullakin oli sama probleema. No. Vähän liian taakse tuo nipun aloitus. Mikä vittu siellä on taas välissä? Tämä mukaan lupaili keskiviikko aamulla ja lumisatteita tuonne Pohjois-Lappiin. On se tuossa Svappavaarassa ja tuossa
ehkä Kirunan tien varressa. Niin ollutkin lumiin maassa ja kelikamerossa oli. Tämä alkaa taas se aika, kun kuselle pysähtyy jonnekin. Käytävä kengän kädellä kokkeilemassa. Onko se nelipurai? Tuota ylhäältä ne lähtee tietenkin. Eli kääntä toisinpäin, taittaa olla, että ei tuu laita alemmalla. Kun se miettii, saatana. Ihan erilainen käyttää, kun satakuntakierrosta vähempi on kierroksi. Koska siellä on joku puu töröttää tuolla tolopalta ulkopuolelle. Sanna näkyy kyllä mitään tuossa kamerassa, kun se niin synkkää tämä keli. No, näkyy mitä näkyy. Tuollahan se oli vielä tuo yksi tuota. Karkula. Siinä on nyt niinkö 38,5 tonnia.
Paljonko minä osaan mukaan? Niin, no katsotaan vaan, pitääkö se sinne paikkaan sattua. Nosturin vaaka, että pitääkö se mulla laittaa tuohon kärryyn sitten vähän enemmän. Auto ei sovi, kun tää nosturi kiikuttaa. Pystyy kovin korkeasti laittamaan. Matala silta on tuossa välillä. Siinä on nyt 34 800 ja mitä se nyt näyttää tuo? Sehän näyttää niinku 500 se alipainosta. Oliko siinä oli 520. Neljä kaksi ja kaksisataa nyt. No joo, se voi aika lailla pitää paikkaa. Mulla autossa on 15,5. Kyllä se kestäisi joku 600 laittaa. 5-600 niin tuohon kärryn keolla, niin se on 670. Pitäisi olla täydet paino. Maassa tuo ketti. No niin, siitä löysät, niin se on lokasuojassa tuo kouratit. No joo, sepä oli semmonen kurman teko. Lähtee yskimään takaisin päin tehtaan. Kiitoksia katselusta.